täällähän se isukki onkin. Huomenta. Huomenta, huomenta. Kiitos. Moi. Sä voit ottaa ton kypärän pois silloin, kun sä et ajaa. Eiku, mä haluan olla esikuvana. Jengi vaan saattaa luulla sua vanhaksi. Moi. Mitäs teille tulis? Moi. Hei tuota niin, elikäs mulle tulis... Vittu, kun Jaana on taas laittanut niin pientä rinttiä. Eli hänelle tulis yksi chabatta, 4 ruissämpylää ja 2 voisarvea. Okei. Okay. Sä tiedät Hannen. Totta kai.